Moi kaikki! Tänään on oikeastaan eri maassa. En olekaan enää Suomessa. Eli eilen aamulla tulin tänne Skotlantiin, eli on nyt Edinburghissa. Tervetuloa Edinburghiin! Tänään opetan teille pari location words. I guess like location description words. So things like on top of, beside, in front, behind, under, things like that. So like location describing words, I guess you could say they are. So yeah, let's get started. Eli ensimmäisenä laitan huulirasvan meikin päälle. Oh, can you see? Pull it back a bit. Päällä. Päällä. So if you want to say something is like on top of something, you would say päällä. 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 It might help to remember that head is pää, and pää is, you know, the top part of your body. So on top of something is pää, päällä, päällä, päällä. So huulirasva on meikin päällä, päällä. Sitten huulirasva menee meikin eteen, eteen. Huulirasva on meikin edessä. Ehkä te näette. Edessä, in front. Edessä. Istun kameran edessä. Edessä. Huulirasva on meikin edessä. Meikki on mun edessä. Edessä, in front. In front. Käteni on kameran edessä. Vilkutan kameran edessä. In front. Okei, sitten takana. Behind. Takana. Takana. Huulirasva on meikin takana. Takana. Tän kameran takana on tie. Ehkä te kuulette vähän, ihmiset puhuu tuolla. Tuolla on varmaan 20-30 lukiolaista lasta tuolla syömässä välipalaa ton Sainsburyn edessä. In front of Sainsbury, edessä. Teidän takana on paljon lapsia. So takana is behind. Takana, huulirasva on meikin takana. Nyt huulirasva menee mun taakse. Mun takana on yksi huulirasva. Huulirasva on mun takana. Mun kännykkä on mun takana. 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 So, we have päällä, then we have edessä, and then we have takana. Okay? Huulirasva on meikin alla. Käteni, mun käsi on meikin alla. Kynttilä on kameran alla. Mun puhelin on meikin alla. Huulirasva on kännykän alla. Pöytä on huulirasvan alla. Alla, under. Okay? So to recap, we have päällä, alla, edessä, takana. What if it's here? It would be, if you want to say something is next to something, then you would say huulirasva on meikin vieressä. Vieressä is next to. Vieressä, next to. Vieressä. This would be also vieressä. Kännykkä on meikin vieressä. Okay. Olen pöydän vieressä. I guess because I am next to the table. Olen lampun vieressä. I'm next to the lamp. Huulirasva on meikin vieressä. Meikki on pääni vieressä.
and so on and so forth. So vieressä is next to. Okay, so the full recap is päällä, alla, edessä, takana, and vieressä. So these work if you're describing locations. So you can say, if you want to say the school is something blah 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 blah, the park, you could say koulu on puiston edessä. You could say koulu on puiston takana. Koulu on puiston vieressä. If it's an underground school, you could say koulu on puiston alla. If koulu on puiston päällä. I don't know. But yeah, that's essentially how those work. So hopefully you learned something. This was requested multiple times. So thank you for your video suggestions, and please do leave more in the comments below if you have a specific idea. And yeah, I guess that just about concludes this video. So till next time, moikka!